Ei, hieno pelata. Paljon porukkaa ja hyvä meteli ja sitä vähän aikaa, kun viimeksi edes pelannut, niin tosi hienoa. Ja Suomi paitaa kunnia pukea päälle ja haluaa antaa kaikki se joka päivä se eteen. Niin kyllä se eteenpäin vie ja siinä on huikeita kavereita, kenen kanssa pelata. Niin on se siistiä. Ja huomenna sama joukkue vastassa. Tänään tuli 3-2 Tukkaan. Mitä aiotte muuttaa huomiselle? Ja vähän huolellisemmin niitä kimpoilevia ja saadaan niinku kosketuksia, niitä tippuu tuolta kuitenkin kenttään. Niinku helppoja palloja vähän turhan paljon. Että. Ja sitten kun lyödään niinku hyviä lyöntejä torjuntaan, niin sitten saadaan niinku peliin niitä takaisin, vaikka ne pitäisi. Niinku. Siinä on parannettavaa kyllä niinku joka osa-alueella, mutta meni eteenpäin. Henkilökohtaisella tasolla, tekisitkö mitään toisin, mitä tänään teit? No ottaisin sen keskarin kiinni ainakin kerran siitä. Eikö tullut kertaakaan tänään? Ei tainnut jäädä. Hyvin käänteli, mutta huomenna jää. Jätetään se huomiselle. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Huomenna Suomi-Hollanti Kokkola jäähallissa ottelu numero 2. Mä kuittaan omalta osaltani tämän päivän tähän ja lähetän puheenvuoron yläkertaa kahdelle mukavalle herrasmiehelle, jotka kuulemma ei ole edes haukkunut muuta lähetyksen aikana. Nähdään huomenna.